2019 Ogeli Ab istuu kaunis. On tää game kapteeni ja saat vaihto penkille. Liian iso ego et sä mahu mun kenkiin. Et sä pysy mun messi, sun taas on liian leimi. Kaikki tietää, mä oon sitä gamea. Sway, mä oon kestyvä äijä, sä voit kysyä vaikka sun siskot. Se vastaa sulle, et me oltu unohtumaton. Vaikka alaspäin mä katon, en mä näe peli, miss oot? Kaikil peput kireet ja päät kuumii. Jengi on suolasi, muuten sano nimi. Anonymen avartainenkin jodeli. Ei mulla sulle intressi, peli pidä pääs kiinni. Yeah. Kultainen historia, tää koulu on legenda, toinen koti. 30 kilsaa korsosta, mut kerkesi jo unohtaa. Miten tänne eksy? Yeah. Mitä tapahtuu? Mitä tuli tehty? Pidä pääski, ettet jää suust kiinni. Skippaan Ogelle, kun ette saa mua kiinni. Tee mitä haluut, tee sen paremmin, kun ei sun elämä kiinnosta tupla nolli. Yeah. Päivä kymillä vetää penkkiä ja leukoja. Salee mietitte paljonko mulla on euroja. Ainakin tarpeeksi kouluun parhaaseen kiesiin. Turhaa sä ees koitat metsin mersun peesiin. Haukka semi iso silti pienempi kuin te ja ego. Ei oo missään näin ylimielinen meno. Joka päivä jotkut kattoo muita vinoon. Kannattais kovaa ytsi elämänne tasapaino. En tiedä onko ainoa, mut ei tää koulu vaan natsa. Koko ilmapiiri yhteisenkin tätä paskaa. Skippaan kaikki niinku Netflixis intro. Ihan sama mitä sanot, ei mua kyl kiinnosta. On tottunut raidaan, mut julkisilla paina. Minkkejä me sen takapenkillä aina. Ei oo kaikelle aikaa, bisneksi ihan liikaa. Jos ditchasin sut, on sun ihan turha sit speedaa. On tää yks työmaa, vittu et hajottaa. Kyl sä tiedät, usein viikon loppusijaan ottaa kun mä lähentään. Voitte koittaa kymiä vaan lotto. Mut mun penkki tulos tullaan aina muistaa. Tietää mut sit et on se jätkä joka käy salel. Ulkopäin kuuma ku keski kesän sääpallel. Laita vaatteisiin aina välillä pari sataa lentämään. Ja ratken aina uudelleen kun risti sana tehtävä. Jos sua rupes kiinnostaa niin sä löydät mut Tinderis. Täällä rupes silti haveilemaan mistä dinneris. Täällä käsit itke jos sais vaipannu sua oikeelle. Sä vaan menet että mulla on ollut aika sulle tai sun lapselle sille leikeille. Ei en syyttele muita mä otan itte vastuun. Toisin kun sun jätkäs joka päätti juosta karkuun. Mikä luokka on jakatunut niinku kylmä soda Euroopassa. Vaan laita mitä mä että jaksuko aidosti ketä missä vaiheessa oikeesti kiinnostaa. Viha tulee aina sit pitää oppii tykkäämään. Ei saa sua horjuttaa ees psykopaattinen eksäkään. Ja vaikka pikkuinen talo on kyllä liikkeellä olevan paljon köksipäisiä käärmeitä. Niitä kivikovukoreilta löytyy silti näin paljon ylpeyttä.